Isso.
Astrossa. Niin pääsitkö niihin kohtiin, missä piti puhallella tätä ohjainta ja niitä? Joo, niin. Se oli aika siisti kyllä, että tässä on semmosia kiakunnolla. On noi värinät ja muut. Jep. Joo, mut tossa on toi. Ja sitten, mut noita kuulokkeita sä tullut vielä kokeilu varmaan. Vai onko se jollain tutulla olla tai kaverilla? Itse asiassa nämä testikappaleet. Ja sä haluat testata sun päähän ja muutenkin, että onks nää niinku hyvä, että ne on yhdistetty tuohon telkkariin, että jos haluat siinä kokeilla, niin voit kokkolaa. Joo. Ja tässä on tää väri kans, että on tämmönen mustavalkoinen, niin kuin sanoin. Joo, eli tässä oli tää ykkönen. Oot sä varmaan jotain nähnyt tästä tai kuullut, jos sä osasit.